näitä. Täällä on siis Jonnilainen. Siinä olisi kunnon papa kyllä. Papa ja vaan. No eikä hinnalla pilattu. No mulla on itsellä kyllä ihan hyvä. Mä ajattelin sen taimenen. Joo niin mä arvelinkin, noin vähän liian eksottisia sävyjä tonne Loppijärvelle tommosia uittaa. Ei pyydä paljon. Tommonen kela on minusta kaikki paras. Ei paljon sotkuun mee. Nyt on hyvä keito tehdä turaa. Mitä laatua sen saa? Se on se. 45. Täällä on yllättävän tyhjää. Tää taloustilanne. Niin toi menee nyt sitten tuolta. Ai toi menee uudestaan nyt taas tuonne terassille. Nyt sinne toiselta puolelta taas uudestaan sisään. Taas ottaa siihen ja... Siinä on hyvin nahkaliivi, mutta ei ole vaan mun koko. Verran hiirulaiselle tehty, ettei ei mene meikäläisiin. Stuntmankin pyöräytti uudet nettisivut. Pääsivät yli vanhojen nettisivujen kävijämäärä, niin yli miljoonaa meni. Oikein loistavasti. Nyt nämä on selkeimmät sivut, kun ne on eroteltu siitä, että mitkä on miehille, mitkä on naisille. Ajattelin, että pitäisi tilata jäykkäpaita ja jäykkäbokserit sieltä. Ui saakeli, mitään en oo ottanut. Oi. Jäänny eilen. Iris coffee. Iris coffee. Kahvia. Iris coffee tautittiin tos kun lähettiin. Tää on vähän semmos hyvä töissä aina, kun me istutaan laineella. Joo. Se on kyllä. Tämmönen 50-heppainen motti, kun laitettais meidän veneeseen, niin kyllä mentäis. Aina se ottaa keulalla, pystyis koko loppujärjestelmään. Voisi olla vähän liian järeä tavara sinne. Mutta se pienempi vene tarvis tommosen ton kokoisen. Kun se ei neliheppainen, ei vie sitä. Ota vähän huono. Onks siinä vesillä tuolla joku? Meillähän on hyvin aikaa. Kiivetäänkö huipulle? Eikö se ole auki toi kahvila? Kiivetään huipulle, mutta ei mennä hissillä jumankautta. Mä oon pari kertaa hissiin jäänyt, niin mä en tonne hissiin halua jäädä. Mennään Riihmeen vesitorniin tuonne ylös. Siellä on kahvila ja eikä mennä hissillä, se on sen verran vaarallinen hissi, että juman kautta.
Sillä lailla. Huipulla tavataan. Täällä ollaan kahvella saakka. Tunnu mistä? Täältä kun ottaa hyvät lähdöt ensin ja sitten irkkuu jatkoille. Saakeli mun Stetson mennä. Joo. No. Pikkunen sadehan tässä vaan tota noin piristää. Ota munkin puolesta. Sitten irkkuu jatkoille vielä. Se lähtee siinä. Näillä se mennään. Hellittää nyt toi sade vähän, niin katsoo sitten. Katos, täällä on muuten hinnat. No eipä täällä ole kovin hintoja pidetä. Mitä 5,50 toi ollut? No ei jopa. Hyvähän se. No niin, nyt on korjattu rinssissä terassi. Joo. Mullakin kun olisi kuski, niin olisi hyvä.